Oikein hyvää iltapäivää. Taas kerran erittäin hämäräluonteinen video. Se, että tökäytätte päivästä hetken aikaa siihen, kallisarvosta aikaa, että te katsotte meikäläisen videotuotoksiin, niin saa meikäläisen miespikkarit kostumaan. Jos unohdetaan kokonaan toi äskeinen. No mutta joka tapauksessa, taas kerran vähän eriskummallisempi video. Taas kerran metsikön keskellä. Tää on ehkä enemmänkin sellainen video, missä meikäläin leikkii Jyrki Sukulaa tai mikä se nyt toinen oli, Rami Kortonki, kun ne arvostelee ja kattelee niitä hotelleet ja ynnä muita. Elikkäs, nythän on homman nimi se, että meikäläin on mennyt ja varannut kodan. Ja nyt te mietitte, että minkälainen kermaperse varaa kodan. No, se on sellainen kermaperse, milloin miespikkarit kosteen. Ihan vaan tällainen pien muotoin irtiotto. Katsotaan se. Siis eihän me ole ikinä kotaa vuokranut, mistään maksanut tollasesta majoituksesta. Nyt menin ja vähän sen maksoin. Ja toinen osapuoli maksoi myöskin. Niin katsotaanko se mistään kotoisin. Se oli vaan 30 per yö. Ovet aukeaa, me saadaan mennä peremmälle 5:00. Ja sitten aamuyysiltä pitäisi hipsiä sieltä. Voi, jes viimeistään. Autopaikalta tästä oli matkaa noin 600 vaiko 500 metriä tähän näin. Ei sen enempää. Ja totta kai aivan hervottavat varusteet pitää olla, koska tää on taas survival-reissu. Lihaa on kilotolo, kun löytyy vähän glögiä, mitä voi vähän sit tossa lämmitellä. Ihan mielenkiintoisen näköinen tällään mesta. Tässä on vielä tovi aikaa siihen, että päästään peremmälle. Niin meikälä voisi tehdä puita heti nyt niin kun, että tehdä kunnolla kerralla, niin ei tarvitsisi useampaan otteeseen. Täällä on veskitkin. Vau, wow, hienoa. Ei ole tarvetta mennä sinne peremmälle. Mikäs meillä on puutilanne? Meillä on halkaisulaite, ei kirvestä. Ja sit meillä on saha. Kun se huutaa vaan X. It was not me. Tosta terästä on puolet niin kun täysin tylsä, täysin hyödytöntä. Et kyllä niin kun toisella puolikkaalla voi näitä pieniä pätkiä. Hyvä, kun se löytyy. Oh. Et sie enää pilkaa. Hello. Tilanneraportti. Täällä on pimeää. No.
kuule on. Siinä pitää muuta. Siis täällä ei ole vielä niin pimeätä, miltä kuva antaa olettaa. Mie en vaan tykkää kuvata silleen, että iso asetus on tuolla korkeammalla. Se tekee kuvasta niin rakeeseen ja yökä. Et siis täällä on vielä ihan suht valosaa, kun tonne ulos kattoo esimerkiksi. Ilta-aurinko ynnä muuta. Tää on ollut tähän mennessä tää kota, niin tämähän on ollut positiivinen yllätys. Että näin halvalle ja sit saa olla ihan suht rauhassa täällä. Onhan tossa on toi ilmanen kota tuolla vastapäätä. Et en sit tiedä, jos sinne tulisi jotain juoppoi möykkäämään pitämään sinne jotain samaa aikaa, kun itse olisi sattunut vuokraattaa. Mutta nyt meillä kävi vissiin vähän tuuria, täällä ei ole yhtään ketään. Et onhan tää nyt vähän kermaperseily, mutta siis ihan mukavaa vaihtelua. Siinä. Piilopullo. Tässä meidän yöllinen tuki kohtaamme. Tilanneraportti. Ulkona on pikkupakkanen, noin 2 astetta. Vähän se yrittää lunta työntää. Tai jotain jäistä tihkuu. Näkeekö täällä kuinka hyvin? Tää on tosi hämärää kyllä. Täällä on poron taljaa täällä ympäri ämpäri, millä mie en kyllä suostu makaamaan, koska siellä on vaikka mitä täitä. Majoitus oli hintaansa nähden, olihan se nyt aika 5/5, vaiko? Joo, kuului myös toinen tuomariston ääni. Niin vessaa meidän käyttänyt, oliks vessa tosi fiini? Ihan siisti vessa. Okei. Tämä kaikki voisi olla sinun hintaan 30 euroa yöhön.